Soittajana aina Jarmo. Roodinen Jarmo. Aina Lappuun. Aina tulla käydä. Hei, jos haluaisit, että minä raskin. Niin, jos salaisuudet tietää kaikki. No voi istella tässä. No niin. Hienoa, kun täällä on porukkaa näin paljon vielä. Ja me ollaan Jarin kanssa tämmönen kesäpumppu J&H. Elikkä meillä on tänä kesänä ainakin yksi keikka. Ja se on tässä. Meitä on nyt tässä 2 ja meillä on joka treeneissä jonkin verran nyt reenattu, niin meillä on vähän lähtenyt niin kuin aina eri suunnalla tyylisesti nämä biisit. Välillä mennään tosi hitaasti ja sitten nopeammin. Että katsotaan mikä on päivän teema. Ja meillä on semmoinen lentävä lause, mikä keksittiin, että tulee mitä tulee ja menee mitä menee. Pistä vaan päälle. Ensimmäinen biisi on nimeltään Oikeaa elämää. Oikeaa elämää. Tehdä töitä ja levätä. Tavata ihmisiä. Kohdata heitä. Valmistaa ruokaa perinteistä. Saada voimaa ravinteista. Löytää itsensä lenkiltä ja kukkapenkiltä. Ei tarvitse. Oikeata elämää vailla krumeluureja. Tarvetta tulla esille väljille vesille. Oikeata elämää, liianko helppoa? Olla iloinen auringosta, puhtaasta uimavedestä. Syksyn väriloisteesta, talvipakkasesta. Paikka missä nukkua, juoda aamukahvinsa, täyttää perustarpeensa. Ja sen voi sisustaa ihan omalla tavallaan. Todellista elämää vailla krumeluureja. Tarvetta olla enemmän. Elää sillä mitä on, osaten siitä nauttia. Ja sooloääni.
tylsää. Sulla on aina puutetta. Pitäis olla jotain muuta, jotain ekstra uutetta. Oisko tässä jo kaikki? Vai pitäiskö jotain lisätä? Aika monta hyvää juttua, kaikille tuttua. Onnellista elämää vailla krumeluureja, tarvetta saada enemmän. Olla osana ihmiskuntaa, löytää sopu itsestään. Kiitos. Kuuluuko hyvin? Kyllä. Hyvä palautsi on. Kiitos. Hei, tekis pikkuisen mieli nostaa kitaraääntä, niin se vaikuttaa tietysti tuohon. Niin se vaikuttaa joo. Hei, Vähän joka paikka. hei sanotaas kuule, vaikuttaako kitaran ääne, jos mä nostan täällä? Tuleeko eka? Se ei varmaan vaikuta sinne. Ei. Hyvä. Nyt mä saan vähän paremmat Sitten. No joo, seuraava biisi pieni ihme. Tätä on muutama vuosi sitten tehty. Ankeina aikoina. Okei. Okay. Pieni tehtä, paljon rakentaa. Silmän räpäyksi muuttaa maailmaa. Vain hyvin pieni tutuska laimentaa. Niin käy tieni koht unelmaa. Pieniä ihmeitä maailma täynnä on. Tulevia menneitä kuvia kohtalon. Myös pieniä ihmeitä, tunteeton. Suuria merkityksiä, kuvia kohtalon. Ei oo päällä maan, vaan niin suuri taika täyttää sen kauttaaltaan. Tunteiden meri, veri vieraan maan,
tunteiden tuuli elämää janoaa. Pieniä ihmeitä maailma täynnä on. Tulevia menneitä kuvia kohtalon. Myös pieniä ihmeitä tunteeton. Suuria merkityksiä kuvia kohtaloon. Kiitos. Seuraava kappale on nimeltään Voima. Ja tää on vähän sellaista elämän filosofiaa, että vähän semmoinen positiivinen kannustava laulu, jossa on kyllä vähän muutakin. Eräänä päivänä oli kuppa taas sekaisin. Aamusta lähtien päätäni pommittiin. Tunsin oloni pieneksi, samalla itseni pienensin. Harhaasta taas heräsin, rajattomaksi repesin. Mus on voima, voin ottaa käyttöön sen milloin vaan. Mulla on tieto, voin antaa toimia sen johdattaa. Mulla on taidot, pystyn tekemään ihan mitä vaan. Mus on rohkeus, tuun tavoitteeni saavuttamaan. Olen elämän aikana kouluja kahlannut. Paljon tietoa onkinut, ne päähäni tunkenut. En omiin kykyihin ole tarpeeksi luottanut. Pato murtuisi työkkärissä, kovaan äänin sen töräytin. Mus on voima, voin ottaa käyttöön sen milloin vaan. Mulla on tieto, voin antaa toimia sen johdattaa. Mulla on taidot, pystyn tekemään ihan mitä vain. Mus on rohkeus, tuun tavoitteeni saavuttamaan. Voima, tieto, taidon, rohkeus, voima,
rohkeus. Voima on sun sisälläs, uskalla päästä se vapaaksi. Vastaukset löytyy kyllä, kun oikeesti kuuntelee. Tekemisen kautta vasta sun taitosi kehittyy. Ota askel eteenpäin ja oot jo matkalla unelmiin. Sus on voima, voit ottaa käyttöön sen milloin vaan. Sulla on tieto, voit antaa toimia sen johdattaa. Sulla on taidot, pystyt tekemään ihan mitä vain. Sus on rohkeus, tuu tavoitteesi saavuttamaan. Sus on voima. No joo. Tää olisi tämmönen biisi, mikä ei mennyt jäädä pöytälaatikkoon ja Harri löytyi sen jostain ja lähetti WhatsAppilla. Mutta sitten se löytyi ja löytyi sanat. Mitenköhän se meni? Minne oot mennyt? Minne oot mennyt? Minne kadonnut? Mitä oot tehnyt? Mistä löydän sinut nyt? Saavutko vielä palasina planeetan? Muruina maailman vailla suuren kometan. Rakkaus palaa, se kytee savua. Syttymistä kaipaa ja liekki leimahtaa. Rakkaus palaa ja liekehtii. Ei enää muuta kaipaa, se tuikkii sadehtii. Tule kun tulet, jäät kuin jäät. Saavut kun saavut, teet kuin teet. Odotan vielä, aika täällä on. Täällä ja siellä, seassa alkon. Rakkaus palaa, se kytee savua. Syttymistä kaipaa, liekkiin leimahtaa. Rakkaus palaa ja liikehtii. Ei enää muuta kaipaa, se tuikkii sadehtii. Rakkaus palaa, kytee ja savua. Syttymistä kaipaa, liekkiin leimahtaa. Kiitos. Hyvä Jari. Ei tullut solo tänään. Ei tullut sooloa, unohtu sooloa. Meillä on vaan tuonne impro, tällä tulee sooleja välillä. Ihan mahtavaa impro.
Kiitos. Täällä on sellainen kiva harrastunnelma, niin tää voi mennä täällä. Seuraava kappale on nimeltään Vapaa. Tää on pari vuotta sitten tehty. Mä haluun olla vapaa, mä haluun olla mä. Aika lähtee. Mä haluun olla vapaa, mä haluun olla mä. Joskus on aika päästä irti. Sanoo moi ja lähtee. Kaikki ei mennyt ihan putkeen. On aika valita. Nyt on juuri oikea hetki. Tehdä päätös ja toimia. Vaikkei ollenkaan tiedä, mitä on tulossa. Mä haluun olla vapaa, mä haluun olla mä. Aika lähtee. Mä haluun olla vapaa, mä haluun olla mä. Rohkeus on jo puoli voitto, toinen puoli rakkautta. Sisimpäs huutaa jo valo, portti on jo avoinna ja saa laulaa mukana. Mä haluun olla vapaa, mä haluun olla mä. Aika lähtee. Mä haluun olla vapaa, mä haluun olla mä. Mä haluun olla vapaa, mä haluun olla vapaa. Mä haluun olla vapaa, mä haluun olla vapaa. Mä haluun olla vapaa.
Kiitos. Millä te vaan liian Niin, nimenomaan. Ei se mitään. Emme kuole tähän toivottavasti. Seuraava biisi, mestaritkin tekee virheitä. Mikä on merkki mestarin, joka tekee elämän enkelin? Mikä on sankarista sankarin? Mikä sankarista on sankarin? Mistä tulee myrskyt ja mainingit? Mistä kertoo aallot ja tsunamit? Tuskat äänet ja ukkoset. Räntäsateet, hanget niin valkoiset. Mikä tekee miestä mestarin? Mitä on elämässä sankarin? Tänä onnea vai kyyneleitä? Mestaritkin tekevät virheitä. Mikä tekee miehestä mestarin? Mitä on elämässä sankarin? Tänä onnea vai kyyneleitä? Mestaritkin tekevät virheitä. Mitä on uuden elämän ihme? Entä entisen eletyn elämän kahleet? Miten on tulevan elämän jano? Jälkipolvet, rakkaus ja kohtalo. Onko se vain tunteiden sekamelskaa? Vaiko vain aivojen kapinaa? Pitkäänkö jatkuvat ilot ja surut? Vuorovain vaihtuen itkut ja naurut. Mikä tekee miehestä mestarin? Mitä on elämässä sankarin? Tänä onnea vai kyyneleitä? Mestaritkin tekevät virheitä. Mikä tekee miestä mestarin? Mitä on elämässä sankarin? Tänä onnea vai kyyneleitä? Mestaritkin tekevät virheitä. Mikä tekee miestä mestarin? Mitä on elämässä sankarin? Tänä onnea vai kyyneleitä? Mestaritkin tekevät virheitä. Mestaritkin tekevät virheitä. Mestaritkin tekevät virheitä. Näin se on. Sitten onkin meidän setin viimeinen biisi. Ja viimetteenä myös opeteltu biisi. Katsotaan miten menee. Tää on ihan uusi. Mun viime kesänä ja nyt ruvettu sitä vähän reenaa. Tää on vähän sellainen kesän avausbiisi tai mulla on aika pitkälle jo tietysti. Hetkinen.
Kesämies pakkaa kamat autoonsa. Sano sille, oossa tänään kuskina. Vie mut sinne, minne ikinä sua huvittaa. Mä heitän omat aivoni narikkaan. Kesällä on kaikki toisin, juuri niin kuin toivoisin. Ei tarvitse muuta kuin hypätä virtaan. Olla kaarnalaivana. Olla kaarnalaivana. Pihassa pyörä ottaa, jos satulla kuumana. Sivulla kun täyttyy päivän tarpeista. On lähdössä matkalle ilman aikatauluja. Tässä saattaa mennä päivä tai koko viikkokin. Mä oon niin onnellinen, kun saan kesälomaa viettää ja olla kuin luonnon lapsi. Näitä hetkiä mikään voita, enkä edes sitä koita. Nyt on aika nauttia kesästä. Olla kaarnalaivana. Olla kaarnalaivana. Ja soolojani. Olla kaarnalaivana. Hei, mutta tuleeko tässä vielä bändejä? Tuleeko muita vielä soittaa? Ei mun mielestä ole ketään. Tässä on vielä se No hätää mulla, onko sulla sitä Harin biisiä? No niin, tää tuli ihan niin näkee puskista. Mä tuun sinne. Ei mulla. Tää sattumalta tuli tää, niin vedetäänkö se? Aha. Tätä ei ole sitten vedetty sitten maaliskuun. Ei oo. No Harri, eikö tää ollut improvisaatio? Oli. Osittain. Tää on ihan kiva. Hetkinen. Me kaikki käydään omat jutut lävitse. Kaikki joudutaan omat möröt kohtaamaan. Juuri kun pääset flowhun, tiput taas. Nouhataan. Se kuuluu asiaan. Nouhataan. Se kuuluu asiaan. Sun tulee täällä elämässäs oppia. Myös vaikeita tunteita kohdata. Mut se palkitsee jopa enemmän. Solo. Täällä oikeesti mitä niin kauheeta tapahdu. Ei olla vaan tilanteita aiemmin kohdattu.
Pelot aktivoituu uuden edessä, mutta no hätää, se kuuluu asiaan. No hätää, se kuuluu. Kun sä huomaat ihmissuhteen loppuneen, käy läpi oma osuutes tapahtuneeseen. Kaikki me täällä joskus tehdään virheitä, mutta no hätää, se kuuluu asiaan. No hätää, se kuuluu asiaan. Sä vuosien päästä katsot taaksesi. Juuri oikeat ihmiset tulivat eteesi. Todelliset ystävät ovat pysyneet mukanasi. Sellaista se elämä on. Sellaista se elämä on. Sellaista se elämä on. Kiitos. Sellaista se elämä on. Kesäpumppu kiittää. Thank you very much.